on kova, tiukka peli. Molemmilla joukkueilla on omat hetkensä ja vastustaja tehokkaampi ja sitten heidän maalivahti myös hyvä tänään ja meiltä vähän siltä puolelta. Plus, että meidän alku oli vähän huono, me oltiin vähän kliinisiä, me vaan oltiin tuolla ja se näkyy sitten kaikessa. Vähän huono puolustaminen siihen, sitten joudutaan aika pitkiä aikojakin puolustaa, kun oot kamppailupelissä jäljessä, mutta sitten siitä vähitellen nousevasti mukaan peli. We had a lot of respect coming here playing the Finnish champions, and I think they played a really strong game. Good goaltending, and in the end, I'm happy with getting 3 points in a pretty hard road game.